Tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Ja jos et ole katsonut aikaisempaa videoa, niin suosittelen, että katsot ihan koko sarjan aina alusta asti. Viime kerralla puhuimme perussykkeestä ja siitä, että nyt tässä alkuvaiheessa näissä videoissa me aina lasketaan 4. Ja aina kun sä lasket 4 näissä biiseissä, niin sä olet soittanut 1 tahdin. Eli yhteen tahtiin mahtuu siis 4 nuottia. Ja näitä nuotteja kutsutaan neljäsosiksi just siitä syystä, että tahti on jaettu 4 osaan. Siinä on 4 nuottia. Ja 4/4 siellä tahdin alussa tarkoittaa sitä, että nyt on kyse tästä tilanteesta, että tahdissa on 4/4 on pituista nuottia. Viime kerran rumpukomppi oli siis nuotteina tämän näköinen. Biisit olisivat kuitenkin aika tylsiä, jos ne olisi pelkästään näitä 4 osia. Nyt opitaankin seuraava aika-arvo, eli 8. Se tarkoittaa sitä, että nyt se sama tahti on jaettu nopeampiin nuotteihin, ja niitä nuotteja mahtuu nyt tällä kertaa tahtiin 8. Ne ovat siis 2 kertaa nopeampia kuin 4. Helppoa matikkaa. Tässä vaiheessa on hyvä myöskin muistuttaa siitä, että sekä 4-osat että 8-osat voi olla joskus vähän hitaampia, joskus vähän nopeampia, riippuen siitä kappaleen kokonaistemposta, eli kuinka nopeasti se kappale soitetaan. Mutta joka tapauksessa aina samassa kappaleessa 8-osat on 2 kertaa nopeampia kuin 4-osat. Ja jos sä haluat soittaa 8-osia, niin se tapahtuu yksinkertaisesti niin, että joka tavulle tulee isku. Eli 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sitten voidaankin opetella seuraava komppi, jota mä kutsun helpoksi diskokompiksi. Ja sitä on vaikka Apulannan biiseissä ja monessa muussa. Esimerkiksi reggaeissa voisi käyttää tämmöistä komppia ihan hyvin. Komppi koostuu 4 iskusta. Siinä on jalka, oikea käsi, käden käsi ja oikea käsi. Ja jos te soittaa nopeasti, niin se kuulostaa tältä. Ja nyt koska kyseessä on 8 osat, niin tämä koko homma pitäisi ottaa 2 kertaa, että se tahti tulee täyteen. Muuten siinä olisi vain 4/8 ja 8/8 on se täysi tahti. Huomaa, että sama kuin siinä ihan ekassa kompissa, niin tässäkin kompissa jalka tulee 1 ja 3. Ja vasen käsi tulee 2 ja 4. Jos tuli vähän nopeasti, et vielä ehtinyt oppimaan, niin pysäytä hetkeksi video ja kokeile ihan omaan tahtiin. Ja muutenkin tosiaan aina kun harjoitellaan komppeja, niin kannattaa aloittaa hitaasta, että lihakset oppii, mihin niiden pitää milloinkin mennä. Sitten kun ne on sen oppinut, niin se on helppo soittaa sitä kuinka nopeasti vaan. Eli jalka, oikee, vasen, oikee. Jalka, oikee, vasen, oikee. Jalka, oikee, vasen, oikee. Sitten harjoitellaan vähän aikaa. Voit soittaa mukana joko tällä lailla reisiä soittaa, niin kuin viime kerralla, tai sitten ihan oikeilla rummuilla. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sitten seuraa taas kotiläksy. Eli harjoittele tätä komppia soittolistassa seuraavana olevan videon päälle. Nähdään ensi kerralla. Tuomaksen.